Nyt päästään leipomaan, tehdään juusto, tomaatti, rieskasia ja sitten jälkkärit vielä huispaus munakasta, mitä se lienee, en tiedä, katsotaan hetken päästä. Mutta aloitetaan tästä rieskaset taikinasta. Mulla on täällä hiivaleipäjauhoja ja sitten kaurahiutaleita. Lisäjoukkoon vähän juustoraastetta, tämmöistä ilmakuivattua tai aurinkokuivattua tomaattia, vähän vettä ja sitten sekoitellaan huolellisesti. Nyt sitten tehdään ensin tämmöisiä pieniä palloja tähän näin ja pyöritellään ja taputellaan näitä rieskasia. Nämä on niitä hommia aina, kun mä harvoin kotona itse teen. Tässä on aina kiva huutaa, nyt lapset auttamaan iskää vähän, niin tää on sellaista puuhaa just, että lapset tykkää tehdä ja sitten siitä tulee just kivan näköisiä, ne on niin samanlaisia kaikki, että siinä tulee semmoinen kiva yhdessä tekemisen jälki. Ei ne lapset tullut nyt auttamaan, mutta mä yksin painan ne tähän hienosti esille. Sitä laitetaan uuniin, 225 on uunin lämpötila ja 10 minuuttia. Sen jälkeen, tai oikeastaan sen aikana, me tehdään sitten huispaus munakasta. Sitten huispausmunakkaan kimppuun. Mistä se huispausnimi tulee, en tiedä vielä, mutta ehkä se tulee tässä mieleen. On pikkasen voita pannulla ja nyt 100 grammaa broileria mukaan. Tätä loppubroileri voidaan sitten säästää muihin herkkuihin. Lisätään mukaan vähän karria. Ja karrihan kuuluu näihin mausteryhmän mausteisiin, jotka kannattaa aina paistaa. Tulee miellyttävämpi maku. Laitetaan se tänne broilerin kanssa paistumaan, niin tulee pehmeä, kiva, vähän sen omenamainen tuoksu siitä karrista. Sillä aikaa kun broilerit paistuu, niin me tehdään tää munakasmassa. Eli mulla on 4 kananmunaa, vähän maitoa, suolaa, pippuria. Siinä se oikeastaan onkin. Ja sitten me lisätään se munakasmassa tonne broilerin päälle. No ja nyt ollaan tarkkana, ettei tule liian tummaksi tää pohja. Ja nyt tulee sitten tää huispausosuus. Eli nämä mun paprikat ovat kuin Harry Potterin huispaus tätä taikaluutaa. Ja ne lentää nyt tänne pinnalle. Sitten me viimeistellään vielä tää tuoreella yrtillä. Laitetaan tosta tuoretta basilikaa, omenaa, keitettyä perunaa. Munakas on valmis. Rieskatto myöskin näyttää erittäin hyvältä. Tämä ruoka on tässä. Nyt päästään nauttimaan ja huomenna uudet herkut. Moi moi!